tarvitaan hyvien palvelujen turvaamiseksi lisää luovuutta ja lisää luottamusta kunnallisten päätöksentekijöiden kykyyn järjestää palveluita uusilla tavoilla. Tässä on oikeastaan kaksi hyvää konkreettista keinoa. Ensimmäinen on normitalkoot. Se käytännössä tarkoittaa sitä, että me pidämme kiinni nykyisistä hyvinvointipalveluista, mutta väljennämme sitä normitusta, kuinka ne palvelut pitää tuottaa. Me olemme viimeisten vuosien aikana luottaneet liian vähän kunnallisten päätöksentekijöiden kykyyn luoda palveluita uudella tavalla. Ja nyt mä toivoisin, että me pystyisimme antamaan tätä luottamusta lisää. Ja itse asiassa myös vastuuta lisää. Tarkoitus ei ole ajaa hyvinvointipalveluja alas, vaan laventaa sitä keinovalikoimaa, millä tasa-arvoa tuottavat palvelut toteutetaan. Suomi on erilaisten osien summa, ja sen takia myös palveluita voidaan tuottaa hyvin monella tavalla. Ja tässä paikallisten päätöksentekijöiden osaaminen ja vastuu pitää saada voimautettua, eli väljempiä normeja, jotta hyvinvointipalvelut voisivat kehittyä. Toinen, missä tarvitaan kunnallisten päätöksentekijöiden neuvoa ja asiantuntemusta, on vapaakuntakokeilut. Mä olen itse hyvin kiinnostunut siitä tematiikasta, voitaisiinko Suomeen luoda uuden tyyppisiä vapaakuntakokeiluja, jossa kunnille ja kunnallisille päätöksentekijöille annettaisiin suurempaa vastuuta ja suurempaa valtaa oma-alueensa palvelujen järjestämisestä. Se, millaisia vapaakuntakokeiluja Suomeen tulisi pistää pystyyn, riippuu hyvin pitkälti kuntapäättäjien tahtotilasta. Eli haastan kaikki kunnalliset päättäjät neuvomaan hallitusta, neuvomaan eduskuntaa, tuomaan omia näkemyksiä siitä, mikä olisi moderni vapaakuntakokeilu, jonka tähtäimenä on nimenomaan paremmat ja laadukkaammat palvelut maan eri osiin.